Good morning, Kenella. Tässä V-logissa puhutaan naisista ja miten Kaitson kanssa olla niitä isketty. Eli tästä tulee todella nolo V-logi, mutta tässä saattaa olla jollekin hyviä vinkkejä, joten ei kerrota näitä naisille. Eli kaikki naiset, V-logi pois päältä nyt. Noniin, mä tiedän, että sä jäit sinne kattoon. Laita pois. Nämä on salaisuuksia pelkästään miehille. Noniin, nyt voi aloittaa. Okei, eli Kaitson kanssa ollaan menty vähän semmonen tutkaparina koko pieni nuoruus tuolla naisrintamalla seikkailtu ja no vaihtelevalla menestyksellä, mutta tälleen me aloitettiin se, eli no tää on hyvä esimerkki tästä meidän kohdassa. Mehän pitää tehdä semmonen shokkivaikutus, aina pitää naisin tehdä vähän semmonen shokkivaikutus, että jää hyvin mieleen. Niin käytiin lastenosastolta ostamassa pinkit helkkarin kireet teepaidat ja sitten laitettiin ne molemmille päälle ja sitten mietittiin, että mitä me ruvetaan niille selittää sitten. Me oltiin menossa Lappeenrannan linnoituksen yöhön silloin teininä. Ja sitten ruvettiin selittää joku, se meni, että sä oot ku sokeri palaa kuumassa teessä. Sä vaan häviit. Ja sitten se nainen, no se oli parempi läppä, se oli ihan hyvä läppä, mutta mutta se oli koomista, kun kaisi, joka molemmilla pinkit jäätävän kireet teepajat. Jäätäviä teiniä siellä Lappeenrannan linnoituksen yössä, missä oli paljon porukkaa, vähän jännitti ja muuta, niin siellä sitten hihettiin ne päällä kaksi semmoista vierekkäin. No, en ehkä ihan oikein sanoma tullut siitä, mutta kyllä sitten joitakin keskusteluja avasi sille hommalle. Tässä on vähän niin kuin idea, että sä aukaset keskustelun naisten kanssa vähän niin kuin tekemättä mitä, varsinkin jos olet tämmöinen ujo niin kuin minä tai välillä Kaitso, niin se on hyvä aloittaa keskustelua niin kuin, hei, mitä siis syyt? Niin vähän silleen niin kuin pelaat omaan pussiin sen keskustelun aloituksen. Kun sehän sitten pakko aloittaa keskustelua, että pääsee eteenpäin. Noniin, se oli meidän ensimmäinen niin kuin tämmönen lähestyminen tähän hommaan. Aina on mietitty, että mitä niille niin kuin sanotaan. Niin me aina mietittiin niitä läppiä, että mitä me sanotaan, koska jotain hänille pitää sanoa, niin sitten yksi kerta niin keksittiin, että ne oli aina uusia naisia, niin kuin uusia immeisiä, niin niille aina pystyy periaatteessa kertoa samat läpät. Niin kuin ekalla kerralla, kun se tapaat. Ei sun tarvitse keksiä 100 miljoonaa uutta läppää. Sä voit mennä ihan, niin kuin, jos sulla on 7 eri läppää, niin sit vaan kierrätät niitä. Niin ne sun läpäät voi olla paljon parempia sitä kautta. No sitten me ruvettiin, että mistä me saadaan tarpeeksi hyviä läppiä, mitä kierrättää. Niin sitten pöllittiin noita stand-up-koomikoilta hyviä läppiä. Semmoisia vaan niinku, että meillä oli jotain 7, me puhuttiin niistä niinku vakioläpistä tai vakiotarinoista, niin 7 erilaista tarinaa, mitä pystyi sitten heittämään niinku tilanteeseen kuin toiseen, että sai ne niinku naiset nauramaan. Noniin, itse asiassa mähän kerron teille yhden nyt tämmöisen vakkaritarinan. Homman nimi, että sä oot vaikka baarissa ja sit sä meet naisen luoksi tälleen näin, että meet siihen vaan viereen, ihan tohkeessas meet. Näet sä mitä tuolla kävi? No en nähnyt, mitä siellä kävi. No mä olin tuolla tanssilattialla, siis mä olin ihan fiilaris, mä vedin mun settiin, joo, tälleen näin. Ja sit sinne tuli yksi nainen sinne tanssilattialle. Jaa, no eikö se ole tanssilattialle tarkoitus, että sinne tulee naisia? No on, joo, mutta siis yleensä siellä on semmoset herrasmiessäännöt, tai herrasnaissäännöt, että kun oot tanssilattialla, niin sä niinku voit tanssia tässä, ja sit se joka toinen siellä, varsinkin tässä tilanteessa, kun se oli ihan tyhjä se tanssilattia, niin se nainen tanssi siellä omassa nurkassa, ettei tulla niinku liian lähekkäin tälleen näin, niin mahtuu tanssia, mulla on aika hyvät movesit, niin mä tarvitsen tilaa. No sitten, no mitä sit kävi? No sit siinä meni näin, kun mä ajattelin, että mulla on hyvät jamit tässä menossa, niin se rupesi tulee lähemmäksi ja lähemmäksi. Mä ajattelin, että nyt kyllä vähän mennään niin kuin omalle yksityisalueelle tässä näin, koska koko tanssilattia tyhjä, pidin sitä aika törkeänä liikkeenä. No, sit se oli noin tässä näin sivussa tälleen näin, ihan tässä vieressä, niin mä ajattelin, että no ei se nyt haittaa, mä voin tanssia tälleen näin toiseen suuntaan, niin kyllä mä mahun tässä näin tekemään. Niin mitä se sitten tekee? Se työntää sen isoimman ruumiosa, eli sen perseen, niin suoraan tähän mun syliin. Mitä ihmettä? No, se tuli tähän näin eteen. Mä ajattelin, nyt on kyllä törkeyden huippu. No, mä ajattelin, että mä kun oon vierastella paikkakunnalle, niin tanssin sitten tälleen sivulle näin. Niin ei tää nyt sikäli mahdottomasti vielä niinku haittaa, että mä yritän ignorata näin. Niin mitä se sitten teki? Se on joku pahuuden vitsi sydänsä nainen, koska se rupesi sitten pyörittää sitä. Sitten mulla meni hervot, nyt riitti. Minähän en tämmöstä kato hetkeäkään.
Ja sit mä rupesin läimiä, että me pois. Ja sehän vaan innostui. Ja mä ajattelin, että vitsiläinen, jos tää on tässä kylässä tapana, niin mä kyllä lähden menen. Ja sitten mä tulin sieltä pois ja tulin heti suoraan sulle sanomaan, että ei muuta kannata mennä tanssilattialle, se on varattu. Huhhuh. No niin, tuo oli yksi vakkarin tarina esimerkki. Ei ehkä paras, mutta ei kyllä huonoinkaan. Osa oli todella huono. No, mutta sitten baarimaailmasta hyvä esimerkki kanssa, koska alkuillasta, kun sä meet sinne, niin toi tanssilattia on ihan tyhjä. Niin sitten kun meet heti sinne tanssilattialle tekemään itsestäsi ääliön silleen, että mahdollisimman moni näkee siellä baarissa, niin sä oot periaatteessa tehnyt jo ensi vaikutelman kaikkiin niihin naisiin, jotka on tällä hetkellä baarissa. Niin sen jälkeen, kun sä meet juttelee esimerkiksi tuota tanssiläppää, niin ne yhdistää heti sut, että se oli se ääli, joka tanssi yksinään tuolla tanssilattialla alkoillasta. Se ei ole huono juttu, koska jos sä oot tehnyt ensivaikutelman jo, niin sit se on pikkasen helpompi lähestyä sille. Ja sit se nainen heti pääsee, että sun ei tarvitse selittää sille mitään. Se heti niinku yhdistää, että toi on se ääli sieltä tanssilattialta. Taitaa olla tosi ääliä, kun sillä on noin ääliöt jutut. Mutta aika mielenkiintoista, sä laittaa mut nauramaan ja sit sä kerrot heti putkeen sitten 2-3 hauskaa tuota vakkaritarinaa lisää, niin siitä se niinku lähtee. Joo, mä tiedän, ei nämä systeemit ehkä kaikista fiksumpia oo, mutta nämä on kyllä hauska, näissä on kaitsunkaan koomattu niin paljon. Tää on hyvä esimerkki, oltiin tuota, molemmilla siis on samat vakkaritarinat, turhaan niitä eri vakkaritarinat, molemmat kertoo, että mulle kävi näin ja kaitsulle kävi näin, vaikka niinku molemmat kierrättää sitä samaa tarinaa. No niin, kerran meillä oli kuvaus päällä, niin mä kerroin, oliko siinä 2-3 naista, yhden vakkaritarinan tässä näin, ja sitten niin kuin ihan fyysisesti 7 metrin päässä oli kaitsu kertomassa kanssa 2 naiselle ihan samaa tarinaa. Siis se oli niin koominen, kun nähtiin sen videolla sitten, niin meidän kuvausmies käveli täältä näin, kuvasi siinä vähän aikaa mua, mä kerroin sitä vakkaritarinaa, sitten se käveli kaitsun luokse, niin kaitsun se tarina oli just sen verran myöhässä meissin tarina, että kun sitten se käveli tähän, niin sitten se periaatteessa tarina niin kuin lähti vähän niin kuin taaempaan, mistä mä olin aloittanut sen täällä ruvennut, niin sitten se sama tarina niin kuin jatkui siellä kaitsun luona, niin se oli niin kuin spooki, kun katsottiin videolta, että niin kuin ihmiset ei oikein tajua, että me oikeasti käytettiin ihan samoja tarinoita, mikä oli tuota hyvä, se oli hauska. Ja tuota sit pystyttiin kehittämään aina niitä toisten tarinoita. Vähän niinku stand-up-läppiä, että aina vaan kehitettiin paremmiksi. Mitäköhän muita vakkaritarinoita siellä oli? No, siellä oli just joku 7 kappaletta niitä. Ja oikeesti me ollaan aika mielenkiintoisia täältä landepaukkuja, niin ei mitenkään hirveän päteviä näiden naisten kanssa olla. Tässä on hyvä esimerkki, se kerran oltiin baarissa tulossa pois. Erikoismies oli siellä messissä. Siinä oli nainen kävelemässä tiellä ja sitten hidastettiin autolla siihen, että tuota kaitsu tunki pääikkunasta, että haluatko kyydiä, että voidaan heittää sut. Sitten nainen, oo miten ystävällistä, todellakin. Sitten oli kävelemässä kaitsu ovelle, kaitsu oli ihan fillarissa, nyt ollaan siis ihan teinejä vielä. Oli niinku aukaisemassa ovea ja sitten erikoismies tunkee päässä äkkiä sieltä tuota toisesta ikkunasta ja huutu, hei älä tuu siitä ovesta, se ei toimi, kierrät tältä toiselta puolelta. Niin sitten se nainen kierrät toiselta puolelta erikoismiehen vielä. Ja sitten se heitettiin sinne kotiin, niin arvaa vaan, kuka pääsi sen naisen luokse sitten yöksi. No, se oli varmaan se erikoinen, niin sitten kuka sen pyyti siihen. Että siinä tuota, välillä nämä ei onnistu, nämä jutut, että menneet. Mutta tämmöistä en tee. Toivottavasti tykkäsit pätkästä. Tuota, MC Helppri on nähtävillä Elisa Viihteellä, ja kannattaa mennä tsekkaamaan, se on nimittäin sikavää pätkä. Tuossa alla on linkki, siitä vaan linkistä sinne ja... Thank you.